Savuttomaksi motivaatiolla ja lempöydellä Kelan korvausta lääkehoidosta saa rajatusti, koska nikotiiniriippuvuuden on oltava vahva ja muut keinot on koeteltava ensin. Elikkä tuntuu sampiksi kuuri. Minä lopetin 2010 toukokuussa. Olipahan 10. päivä. Se on 4 viikon kuuri. Mä 3 viikkoa napostelin niitä tapuja ja lopetin. Niin se on maksaa 100 sen suurin piirtein tuo kuuri, mutta sehän tulee kovalla tupakkimiehellä takaisin ihan muutamassa hullussa päivässä. Kannattaa kokeilla ja lopettaa.